Tervetuloa, terve. Tää vähän tuolla repsutti, mä ajattelin ottaa tän parempaan talteen. Eihän sulla ole mitään sitä vastaa, että mä laitan sinne tilalle oman juliste. Sinähän olet ripustelee, jotka liimaa mun kaupassa yhtään mitään. No. Mä halusin vaan esitellä sulle mun puolueeni vaaliohjelmaa. Mulla pitäisi olla vielä joku... Mä en ota raiskaajalta mitään vastaan. Anteeksi. Tässä siitä lukee. No tämmöisissä lehdissä nyt lukee kaikenlaista potaskaa. Sunhan se pitäisi tietää. Hei! Juoppoja ja narkkareita. Helvetti! Hei! Anteeksi! Anteeksi! Krista.